Mana hodím se. Je nie знаю. Matko Nelis. Мы просим пронинил правлingin. Есть кто-то. Мы просим его. Anteeksi, missä tie Luhansk? Kuka Hanski? Ei kun tie Luhansk Aeroflot. No, ei taida olla kultaa päinkään. Eikö tämä ole Ukraina? Jep. Ei ole. Tämä on Suomi. Finlandia. Finlandia! Nie pravi, nie место. Это не украинска. Ja ponju eta. Ja nadiusta Putinia moiset. Put osvedomle nu asipiki. Это лучше, что мы вернемся выбрать правильный путь. Kiitos tiedosta. Näkemin. До свидания. Внимание. Paidaas nivel nutsa. Olipas siinä. Tuntemattomia sotilaita, kerta kaikkia. Niinpä oli. Mistähän nuokin oli jätis kotoos? Ei mitään käsitystä. Oikohan ne mistään? Ei mistään kotoisin. Mutta yksi asia on kyllä ainakin varmaa. Ai no mikään, kerrohan. Niillä oli kuule vaimot mukana, kun oli noin iso muuttokuorma. Ai mä en nähnytkään. Mut mulla oli varmaan just silloin pipaa silmillä. Just joo.